Harrastukset. Videon kuvauksessa on linkki tehtäväpaperiin. Lataa se ja tutustu kysymyksiin. Kuulet kertomuksen 2 kertaa. Vastaa sitten kysymyksiin. Ihan pienenä kävin satubaletissa. Halusin olla ballerina. Kun aloitin esikoulun, kiinnostuin piirtämisestä ja maalaamisesta. Kävin kuvataidekerhossa 2 kertaa viikossa. Kyllästyin baletin kurinalaisuuteen ja vaihdoin hip-hoppiin. Se oli mun juttu ja sain sieltä paljon kavereita. Käytiin kisamatkoilla, kerran jopa Saksassa asti. Yläasteella jatkoin tanssimista, mutta aikaa ei enää riittänyt kuvataiteeseen. Koulussa oli valinnaisena kotitalous ja siitä sain innostuksen leipomiseen. Nyt teenkin edelleen sukujuhliin täytekakut ja pikkuleivät. Hip-hop on vaihtunut jatsiin. Se on nivelille ystävällisempää ja tanssistudio on lähellä kotia. Haluaisin opetella soittamaan jotain soitinta, esimerkiksi trumpettia. Pidän vaskipuhallin musiikista. Ihan pienenä kävin satubaletissa. Halusin olla ballerina. Kun aloitin esikoulun, kiinnostuin piirtämisestä ja maalaamisesta. Kävin kuvataidekerhossa 2 kertaa viikossa. Kyllästyin baletin kurinalaisuuteen ja vaihdoin hip-hoppiin. Se oli mun juttu ja sain sieltä paljon kavereita. Käytiin kisamatkoilla, kerran jopa Saksassa asti. Yläasteella jatkoin tanssimista, mutta aikaa ei enää riittänyt kuvataiteeseen. Koulussa oli valinnaisena kotitalous ja siitä sain innostuksen leipomiseen. Nyt teenkin edelleen sukujuhliin täytekakut ja pikkuleivät. Hip-hop on vaihtunut jatsiin. Se on nivelille ystävällisempää ja tanssistudio on lähellä kotia. Haluaisin opetella soittamaan jotain soitinta, esimerkiksi trumpettia. Pidän vaskipuhallin musiikista. Vastaan nyt kysymyksiin. Kerro meille kommenttikenttään, mitä sinä harrastit lapsena ja mitä haluaisit harrastaa.